Moi! Moi! Elikkä siis mulla oli vaan semmoista asiaa, että mä otan muutama osa sen sarjan. Semmoisen kun etelään lämpimään tai lämpimään. Jommalla kummalla. No, otetaanko se lämpimään? Joo. Tullaan eteenpäin. Oi, itse mä kaadun. No niin. Joo, me puhutaan siitä. Elikkä me lähdetään siis Espanjaan. No, Espanjaan kuitenkin. Ja. Niin, mä aion kuvata sen. Tää kaikki eksot ei tuu siinä lomalla, koska mä tiedän, että ai niin, kun mun täytyy kaikki muokata kaikki jutut, jos ne on huonoja. Ja ne tulee joskus toukokuun aikana, koska me lähdetään ihan heti toukokuun alussa. Niin, toinen päivä. Mutta kyllä kai se lähtö pakkailu ja eikä se eka osa tulee kai siinä matkapäivä, eikä lähtöpäivänä vielä. Kai mä sen sen siinä lentsikoikentällä ja autossa. Mutta ei mulla muuta. Oho. Siis me lähdetään tällä tyttöporukalla. Jee. Oho, sori. Hui. Kamera kyllä kaatuille. Tai no, mä kuvan kyllä iPadilla. Joten se siinä. Ei mulla muuta. Moikka. Noin. Moikka.